takaperin kuperkeikka, kärrynpyörä, nojapuilla perusheilunta, kolme, neljä kappaletta, kaksi tehty, kolmas vielä kerta, pysäytä, pompit, eteneminen, käy, pesäriipunta, koska mä luulen, että sille saattaa olla se eteneminen helpompi. Selkänotkolle, oikein notkolle, hyvä, oli se jäykkä. Sitten hän etenee kevyesti hölkäten, koska hän kykenee siihen. Sitten rekillä yli, kieppi kielletty. Kärrynpyörä kautta arabialainen, jalkaa vähän, sehän meni arabialaiseksi, käsin seisonta. Mikä naksu napoli, okkeli. Sitten sama setti tässä näin. Voit jopa yrittää mennä vähän enemmän sinne käsin seisonta puolelle. Samma på svenska, eli väärinpäin. Kerähyppy. Tyylikäs. Etuperin haarakuperkeikka plus arabialainen. Hyvä. Vaihtohyppy ja arabialainen. Hyvä. Perusheilunnasta sitten vaan normi kävely eteneminen käsi. Keskivartalo tiukkana, pidät jalat vähän edellä. Hyvä. Renkailla ihan vaan kievahdus ympäri. Ja sitten tänne. Voit kevyesti hölkätä sieltä. Mitäs me rekillä puhuttiin? Välistä. Välistä, kyllä. Sieltä käsien välistä ja ympäri. Arabialainen. Hyvä. Lentokuperkeikka. Täällä näin jaloille vähän enemmän. Eli ponnistaa, hyppää. Joka kerta sieltä vaan jalanvaihto. Joo, sitten takaperin. Joo. Ja kasakka.